Rahikkala Ponssalta terve. Nyt on semmonen kone, mitä on liian vaikea kehua liikaa. Mulla on kerran elämässä mahdollisuus. Ponsse Cobra, vuosimallia 2019, ajotunnit 1750 tuntia. Ja koneen saa tarvittaessa hyvinkin nopeasti. Jos on nopea tarvis, niin tästä saa. Ja uuden veroinen kone. Ei ole, moitteita ei löydy. Nämä rauhat, mitä tässä koneessa on, eli telat, eivät tule mukaan, mutta muuten kone tulee ihan niillä varusteilla, millä se on aikoinaan vieremältä lähtenyt. Eli maantievarustuksesta lähtien pakattiin Volvo Raktorin peräkonttiin tavaraa. Löytyy manuaalit ja systeemit kaikki. On siinä mielessä kyllä, siinäkin mielessä harvinainen yksilö. Ja pelleilleen, tekniikalleen täysin virheetön. 700 Nokian Forest King F:t ja kone on sillä kapiammalla offsetilla. Eli tämän koneen leveys on katsottaa 84 senttiä, niin kuin renkaiden ulkoreunasta mitattuna. Toinen vaihtoehto olisi -75 offsetilla, jolloin koneen leveys olisi, mitä se on, 299. LED-valot, keulasuoja on, lommojapa ei juuri olekaan. Ei koneen päällä eikä koneen alla, eikä taatusti jätä lätäkkyä alla sen. Stake vitonen moottori. Juurikin sellainen, mitä tänä päivänäkin laitetaan tähtäällä koneeseen. Ja ei oppellit lommollaan. Näkee, että ei ole tosiaankaan koneessa paljon tuntia, nämä kaikki suojapussit on paikallaan, niin kuin ne tietysti kuuluisi ollakin, mutta monesti käytetyssä koneessa ei ole, mutta ähäkutti tässäpä on. Kuormaaja on C44 plussa, 11 metrin ulottumalla, ja näissähän nyt on tietenkin tuo kahdella moottorilla oleva kääntölaite. Tarkka ja voimakas. Sitten löytyy kantokäsittelylaitteet tankkauspumppuineen. Toki on niin tota, ei tähän näin hentonen kaveri kuin meikäläinen jaksa edes työntää kiinni, kun on vielä niin jätit nuo kaasujousetkin. Niin on tankkauspumput, on sitten hydrauliikalle ja kantokäsittelyaineelle ja polttoaineelle. Eli ihan kaikki varusteet, mitä kuuluu ollakin. Tuolta tursuaa rasvaa. Tahtoo sanoa sitä, että siellä on keskusvoitelu myös. Rogressiivinen SKF:n keskusvoitelu. Ja C44 virheetön. Perässään H6 hakkuu pää. Indeksaattorin tuplajarru riipuke. Ja kourassa ei ole sanomista kyllä missään. Levypikkirullat vielä oikein hyväkuntoiset. Sahamoottori on bukheri. Ja värimerkkaus on takaterässä. No sitten on tietenkin CT-plussa kiristimet. Niin kuin kuvitella sopii. Siinä. Oikein hyvä kone. Mutta kipastaan vielä sisälle. Ja eipä ole hassua hytissäkään. Hyvillä varusteilla myös tämä ohjaamopuoli. Istun juuri nyt suorassa, koska on sitraittikoneessa. Komfortti kaavat.
penkki on paras mahdollinen. Ponsse-penkki löytyy, jaakaapit löytyy. Ja siis täällä oli vähän kuumakin, vaikka kone ei ollut töissä, kun tässä on tää termokonnekti, niin isäntä laittoi vepaston päälle, niin ei siinä mukava lämpimään koneeseen sitten tullut. Sivulasin pyyhkijät, tankomikit, kaliberi kolmoset, mittasakset, aivan varusteita, mitä kuuluu olla. Ja konehan tulee niillä varusteilla, millä se on tehtaalta lähtenyt pois luettuna nuo telat. Että kaikki muut varusteet tulee koneen mukana. Jopa manuaalitkin on mulle jo valmiiksi kyyvissä autossa. Nehän ne tahtoo olla aina, että ne normaalisti unohtuu, mutta tässä on vielä niin tuoreessa muistissa, niin nekin tulee mukaan. Kamera löytyy. Siellä on ruoanlämmiti. Jonkun isokenkäisen saapaskin näkyy. Ja Opti 7 tietokone. Käyttötunnit 1746,9. Ja niitä ei kyllä tullissa, että kone on tosiaan tarvittaessa vapautuu hyvinkin nopeasti. Ja kaikki on ehjää. Tämä kun hytin putsaa, niin tämä ei kyllä uudelle häpiä. Jos on hyvälle Cobralle tarvista nopeaan toimitukseen, niin ei muuta kuin Ponsse-koneen myyntiin yhteyttä. Tästä löytyy kone, mistä on riemua kyllä pitkäksi aikaa. Kiitoksia. Palataan.